Siinä he tulevat. Pahamaineiset haaskalinnut. Kylmäveriset tappajat. Ensimmäiset suomea puhuvat lännenmiehet, jotka ratsastavat elokuvassa. Speedy Gonzales, noin 7 veljeksen poika. Pääosissa muun muassa lännen nopein vetäjä, Speedy Gonzales, Spede Pasanen, Arja Markus, Ville-Veikko Salminen, Esko Salminen, Leena Brusin, Pertti Melasniemi, Leo Jokela ja Simo Salminen, Juhani Kumpulainen, Olavi Ahonen. Suomen hauskimmat miehet syksyn itäisimmässä lännen elokuvassa, jossa mustaa ruutia ei säästetä. Ainoa laki on päälaki ja oikeassa on se, jonka ase laukeaa ensin. Ketään ei säästetä, sääli on näiden miesten keskuudessa käsite, jota ei tunneta. Lopultakin Manolito, Hoss ja Beth Masterson samassa elokuvassa Spede Pasasen kanssa. Miksi luulette, että tämä olisi hauska elokuva? Miksi arvelette sen olevan jännittävän? Siksikö, että lännen nopein Spede Pasanen ja Hämeen hitain Simo Salminen kohtaavat? Ehkä olette oikeassa, ehkä se on hauska, ehkä se on jännittävä. Siitä voitte varmistua pika juuri tässä teatterissa.